Moi, mä oon Pia. Tää on Luotaksenne ole podcast. Tervetuloa mukaan kaikille uusille ja vanhoille tuttaville. Tosi kiva, että sä oot siellä tänään ja toivottavasti sä viihdyt mun seurassa. Kello alkaa olla yllättävän paljon, niin mä koitan tänään pitäytyä asiassa ja olla kompakti. Katsotaan kuinka käy. Se on yleensä mulle aika haastavaa. Mä tykkään polveilevista tarinoista ja eksyillä sivuraiteille. Mutta semmoista se joskus on. Nyt on isänpäivä ja on erinomaisen hyvä päivä kuvata, koska lapsi tulee vasta illalla takaisin isänsä luota, niin kerkeen tässä vielä puuhastella kaikenlaista. Mulla on semmoinen ihana intialaistyyppinen linssikeitto tuolla liedellä valmistumassa ja muutenkin ollut tänään ihan superkiva päivä, niin tuntuu jotenkin semmoiselta luontevalta jatkumolta kuvata myös uusi jakso tässä tosiaan tähän kaiken mukavan sillain, niin kuin päälle tavallaan semmoisena kirsikkana kakun päällä. Mut joo, mä oon tosiaan Pia, mä asun Espoossa ja olen sellainen yhdeltä ammatiltani kirjansitoja ja toisaalta leipurikondiittori, vaikka en tällä hetkellä tee kumpaakaan oikeasta työkseni, koska mä oon pitkästä sairasjaksosta toipumassa ja tällä hetkellä työkokeilussa. Teitä uusia katsojia löytyy sieltä nyt jonkun verran. Ihan superkiva, että olette löytäneet tänne ja toivottavasti mulla on sellaisia juttuja joiden parissa te viihdytte. Ei mitään paineita, ei huolta. Tosi kiva, että olette siellä ja ihan superkivaa, että sieltä löytyy myös niitä tuttuja kasvoja, joista osa teistä on jaksanut olla kiinnostunut mun jutuista jo kohta 2 vuotta, mikä on siis ihan superhurjaa. Mun tammikuussa tulee kuluneeksi 2 vuotta siitä, kun mä aloitin nauhoittamaan näitä Luotoksen podcast-jaksoja. Ja on se, jotenkin tuntuu niinku jännittävältä ajatus siitä, että kohta 2 vuotta. Se, mikä mun mielestä on ollut tosi mukavaa huomata, on se, että mua ei enää niinku jännitä yhtään istua tässä kameran edessä ja vaan niinku sillä jutella. Mä luulen, että aika moni, joka aloittaa nauhoittamaan neulepodcastia, niin kokee semmoisen niin kuin rimakauhun, tavallaan semmoinen peura-ajovaloissa fiiliksen siinä, kun niin kuin ensimmäisten jaksojen parissa. Ja niin kuin se, että rupeaa selittämään ja juttelemaan niin kuin itseksensä, no periaatteessa niin kuin itseksensä, ihmisille, jotka ei vielä ole siinä paikalla, niin se voi aluksi tuntua vähän semmoiselta jännältä. Mä olen onneksi sen verran puhelias, että mulla ei yleensä ole ongelmia täyttää sellaista hiljaista tilaa. Mutta joo. Mut ihan superkivaa, että olette siellä. Mulla on tänään pari semmoista valmista hommaa. Mulla on yksi pari sukkia ja sitten niiden päälle sellainen niin yksi yksinäinen sukka. Ja sitten mulla on edistettyjä hommia. Mulla on neulefiilis on ollut vähän hukassa. Viimeiset useamman viikon, niin sitten mä oon neulonut, mutta mä en ole neulonut kovin vauhdikkaasti. Ja sit mulla on niinku tavallaan se neulefiilis jakautunut niin monen eri työn välille, että sitten ei ole tullut niin paljon edistystä per työ. Mutta ensimmäinen valmistyö on siis tällaiset palkkiraitasukat. Ja mä nyt näytän yhtä sukkaa kerrallaan. Eli nämä on siis mun jalkaan täsmäneulotut palkkiraitasukat. Mä en ole blokannut näitä ollenkaan. Mä oon ainoastaan päätellyt nämä ja sitten nyt esittelen suoraan puikoilta, koska
En muistanut. En muistanut, en ehtinyt. Nyt en halunnut ruveta käyttämään aikaa siihen, että pääsisin tähän näyttämään näitä nopeammin. Niin totta, nämä on tosiaan tehty jämälangoista. Tämä on semmoista mun itseni värjäämää. Ja sitten nämä muut on kaikki jotain tämmöisiä erilaisia, mitä sattuu. Tämä on semmoinen vähän harmahtava mintuvihreä tämä kantapää täällä. Se ei tässä kuvassa välttämättä toistu se väri niin kauhean kivasti. Ja nämä on tosiaan täysin tämmöiset jämälankasukat. Itse asiassa niin jämälankasukat, että mitähän mä sanoisin? Siis molemmat nämä harmaat ja tämä minttu ja sitten tämä liila, niin on käytännössä kaikki neulottu semmoisista niinku langan pätkistä, joista osa on ollut vaan metrisiä. Et mä oon käyttänyt kyllä nyt niinku niin tarkkaan noita jämiä näihin sukkien kuvaan niinku voi. Langanpäitä pääteltäväksi oli ihan niin kuin useampi. Mutta joo, mä sain tosi kivat. Tässä on erilaisia kuituja sekaisin. Tässä on villaa, alpakkaa ja sillai vähän sekaisin. Mä halusin vaan tämmöisiä värejä, jotka sointuu kivasti yhteen välittämättä niin kuin sillai liikoja siitä, että onko jossain alpakkaa vai ei. Sukkalankoilla on kuitenkin kaikki. Näistä tuli aika kivat. Mä oon aika tyytyväinen. Näistä tuli semmoset piristävät kivat sukat. Ja mä oon iloinen, että mä sain tosiaan noita jämiä käytetty. Sitten seuraava valmistuja on sitten tämmönen tosiaan yksittäinen sukka. Mahtuu se tähän kameran ruudulle. Eli siis tämmönen polvisukka. Ja tää on juomapelisukka. Mä näytän tämmöisen, minkä mä oon saanut siis aikaisemmin valmiiksi. Ja niin kun tää on se mun ensimmäinen juomapelisukka. Ja tää on tehty ton Taru Sormusten herrasta Kuninkaan paluu elokuvan pohjalta. Mulla on semmoset, siis jos juomapelit on tuttuja, niin niissä ideana on se, että valitaan sillai niin kun jotain semmosia tavallaan siihen elokuvaan liittyviä kliseitä, että niin kuin tapahtumia tai juttuja, jotka toistuu jatkuvasti. Ja sitten niin kuin aina kun ne tapahtuu ja toistuu, niin sitten otetaan hörppy tai muuta. Ja tässä tapauksessa mä oon ne toistuvat tapahtumat neulonut villasukkaan raidoiksi. Niin kuin, että niillä, jokaisella on semmoinen niin kuin oma värinsä. Ja sitten Taru Sormusten herrasta Kuninkaan paluu -elokuvasta tuli tämän näköinen sukka. Ja toi kantapää ei tosiaan niin kuin liity tapahtumiin, että se on siellä vaan niin kuin kontrastina. Ja sitten tämä on taas Taru Sormusten herrasta Sormuksen ritarit -elokuvasta niin kuin täsmälleen samoilla säännöillä neulottu niin kuin tämä. Ja sitten kun katsoo tätä kokoeroa, niin voi huomata, että se ensimmäinen elokuva saattoi olla ehkä hieman itseään toistavampi. Mut joo, ja siis niinku näissä on ihan selvästi niinku erilaiset niinku tapahtumapainotukset, koska tämä keltainen väri on siis se, kun siinä elokuvassa näytetään lähikuvaa siitä valtasormuksesta. Eli siinä on semmoinen niin sormus, jota kaikki ne tyypit siinä havittelee, joka pitää tuhota ja kaikkea. Niin aina kun sitä sormusta siinä kovasti esitellään, niin tulee semmoinen keltainen raita. Ja koska nämä sukat on tosiaan lähestulkoon keltaiset, niin se kertoo aika paljon siitä, että mitä siinä elokuvassa niin kuin jatkuvasti tehdään. Mutta nämä on tosiaan varpaista aloitettu ja sitten neulottu vaan sillai mutuilemalla, että en ole käyttänyt mitään ohjetta, että mä oon vaan neulonut. Ja ne värit, joita mä oon käyttänyt, niin on kaikki tässä. Ja jokaisella niillä on oma tarkoituksensa.
Elikkä valkoinen kautta harmaa niin on semmoinen kuin Gandalf, joka on semmoinen velho, niin tekee jotain velhotemppuja. Ja se on valkoinen kautta harmaa, koska kun se elokuvatrilogia alkaa, eli toi alkaa sitten Sormuksen ritarit elokuvasta, eli tästä, niin siinä elokuvassa se hahmon nimi on Gandalf Harmaa. Ja spoileri, niin se kuolee, se tyyppi, ja palaa sitten takaisin myöhemmin Gandalf valkoisena, minkä takia se värikin vaihtuu sitten siinä kohdassa sitten niinku valkoiseksi. Ja sitten tässä on se, kun fysiikan lait ei toimi niin kuin pitäisi. Sitten tässä on se, kun oranssi on, kun joku sanoo precious, sillä aikaa, että my precious, mitä siinä hoetaan yllättävän paljon. Tämä on, kun toi Frodo sanoo, oh Sam, se hokee sitä aika usein. Ja tämä tummavihreä taas on se, kun Sam sanoo, Mr. Frodo! Kirkkaanpunainen on semmoinen, kun näytetään Sauronin silmää. Siinä on semmoinen niin kuin suuri liekehtivä silmämuna. Ja se on, kun se sanoo noin, niin se on tosi tyhmän kuulosta. Mutta toisaalta siis sillä, että se on siellä elokuvassa. Se on se pääpahis, se suuri liekehtivä silmämuna, joka ei kuulosta kauhean pelottavalta, vaan lähinnä vaan kornilta, ja se oikeastaan se vähän on. Mutta purppurainen on se, kun Aragorn, joka on siinä semmoinen niin kuin, mahtava soturi, josta myöhemmin tulee Keskimaan kuningas, tai siis niin, Gondorin kuningas, niin, niin on kuninkaallista purppuraa aina, kun se tekee jotain niin kuin tosi väheitä juttuja. Silloin, kun joku sanoo Modo eikä Mordor, se pitäisi ääntää Mordor, niin silloin, kun nämä englantia äidinkielinä puhuvat näyttäjät sanoo Modo, niin sitten tulee mustaa ja sitten keltaista tulee aina, kun tulee lähikuva sit Sormuksesta. Ja nämä on, niinku on ne värit, joita mä käytin tosiaan tuossa mun juomapelisukkanin neulomisessa. Mä olen hurjan tyytyväinen. Niistä tulee aivan älyttömän kivat. Mun täytyy vielä neuloa toi Taru Sormusten herrasta kaksi tornia elokuvasta vielä niin kuin vastaava sukka. Ja mä oon ajatellut, että mä laajentaisin tätä konseptia myös niin kuin sillä katsomaan muitakin elokuvia. Tai siis muitakin elokuvasarjoja, jotka on mulle sillä mieluisia. Saas nähdä, mitä niiden kanssa sitten käy. No niin, sitten mennään edistettyihin neulehommiin. Mulla on täällä mun Medusa-pussissa. Mä tykkään hirveän paljon tästä projektipussista, niin sen takia sitä täytyy esitellä jotenkin sellainen erityisesti. Mutta joo. Medusa-pussissa löytyy villapaita, joka on tulossa mulle. Se on tämä projekti. Eli varmistan, että mulla on täällä kaikki puikot asiaan kuuluvasti, että mä en pudota silmukoita tässä tätä näyttäessä. Mutta tää on siis tämmöinen paitaprojekti. Se on vähän ryppyinen tuosta säilytyksestä, mutta kyllä siitä niin kuin näkee, että mikä idea on. Ja tämä on käytännössä neulottu lähes pelkästään lyhennetyillä kerroksilla. Ja se syy, minkä takia mä teen nimenomaan lyhennetyillä kerroksilla, enkä esimerkiksi lisäämällä ja kaventamalla, niin johtuu puhtaasti siitä, että mä haluan tietyn näköisen neulepinnan. Että mä en halua sinne mä en halua tänne sillain niin minnekään muualle kuin näihin niin kuin tavallaan niin kuin perinteisiin lisäys- kautta kavennuskohtiin niitä lisäyksiä ja kavennuksia. Sen takia mä näen
Sen takia teen ylimääräistä työtä, sanotaan näin. Mutta tässä on tulossa tosiaan tämmöinen istutettu hihainen paita. Mä oon tämän langan värjännyt itse ja sitten myös ton niinku, tällä hetkellä kesken olevan vieläkin vaaleamman speklelangan, niin senkin olen värjännyt itse. Tämä vaaleanpunainen on semmoiselta alankomaalaiselta värjäriltä, jonka nimeä en nyt just muista. Mä sain sen langan lahjaksi tuolta Sisunitsin empulta. Kun se oli hänelle ylimääräistä. Ja sitten tämä keltainen, mikä mulla on täällä, niin sen sain tuolta The House of Noora podcastin Nooralta joskus. Me oltiin samassa neulemiitissä ja hänellä oli sellaisia ylimääräisiä lankoja, joita hän lahjoitti ihmisille pois, niin sitten nappasin keltaista, koska tykkään tämmöisestä murretusta keltaisesta. Tässä on tosiaan tulossa tämän tyyppinen tästä paidasta. Tässä näkee myös sen niin kuin paidan idean, että siihen tulee tommosia niin kuin, nuolimaisia raitoja. Selkäpuolelta se paita näyttää tällä hetkellä tältä. Nyt mulla on menossa tässä tää etureunan neulominen, että mä vedän nyt tällä hetkellä tästä sillai täältä tänne semmoisia lyhennettyjä kerroksia. Mä saan siihen sitten sen kolmion aikaan ja sitten mä hilpasen sen jälkeen sitten tänne niin kun selkäpuolelle ja teen sen saman sinne. Ja nyt koska mä olen erotellut hihat jo, niin sitten edessä on myös niin kuin sitten sellainen näitten hihojen kanssa semmoinen niin kuin sama kuvio, että mun täytyy niitä vielä sitten niin kuin kyllä vähän pohtia, että miten tarkalleen ottaen mä saan sitten niin kuin sen saman linjan vielä jatkumaan noissa hihoissa, mutta tarkoitus on ainakin koittaa. Tämä on nyt tämmöinen, johonka mä yhdistelen tällaisia eri vyyhtejä ja koitan saada käytettyä niitä sillain niin järkevästi. Ja sitten kun mä saan tosiaan tämän alimman langan vielä sillain niin neulottua tänne kokonaan, niin sitten siihen tulee vielä tämmöinen niin keltainen raita niin sen jälkeen vielä ja sitten joku yksivärinen niin pohjaraita, joka sitten päättyy myös niinku resoriin. Ja hihoissa sillä sama juttu, että mä olin ajatellut, että mä tekisin sillä niinku semmoiset 3/4 mittaiset hihat, tai pikkasen lyhkäisemmät tähän paitaan. Mä nyt heittelen tällä hetkellä ihan täysin päästä. En tee mitään muistiinpanoja tai mitään sellaista, että mä vaan niinku neulon sitä sillä mutulla eteenpäin, että se edistyy. Siitä on tulossa ihan kyllä sillain niin kuin tosi kiva sitten jossain kohtaa. Ja sitten toinen prokkis on tällainen kauluri. Elikkä tämä oli yhdessä vaiheessa hetken aikaa pipo, mutta siitä tuli perinteisen neulojan laiskuudesta johtuvan virheen takia aivan liian suuri. Ja nyt siitä tulee sitten kauluri. Tämä kauluri ei tule mulle. Mä en oikeastaan itse tykkää sillä putkihuiveista enkä kaulureista ollenkaan itselläni. Mutta mun tyttäreni kyllä tykkää käyttää sellaisia. Niin sitten opsansa ja sitten. Sitten mä onnistuin pudottamaan silmukkamerkin ja 2 silmukkaa. Odota. Noin, pelastin. Mut joo. Eli tässä on tämmönen
valmikkokuvio, jonka mä oon itse tähän nytten sillai kursinut kasaan. Itse olen kursinut kasaan, piirsin paperille semmoisia suunnitelmia ja ajattelin, että tämä voisi mennä tällain. Ja sit lähdin neulomaan, en ole ruvennut sillai mitenkään erityisesti liikaa miettimään tätä. Ja lankana tässä on siis niin kuin ihan tämmöinen perus Dropsin Merino. Dropsin Merino Extra Fine. Mä sain pari jämäkerää tätä ystävältä, jolla oli sitä ylimääräisenä. Ja sitten heitän tällaisen tuubihuivin tästä tosiaan sitten niin kuin kasaan. Mulla on tätä vähän reilu 100 grammaa, niin siitä saa just semmoisen sopivasti semmoisen niin kuin kaulaan riittävän pitkän, mutta ei liian pitkän putken. Ja sitten homma hoituu mukavasti. Sitten mulla on semmoinen, tämä ei ole neuletyö, mutta lankajuttuja silti. Tämä on sitä niin kuin alkuperäistä neulontaa, eli siis neulakinnas. Ja tässä on mulla tämä niin kuin ensimmäisen kintaan alku, jonka mä oon tehnyt aikaisemmin. Ja sitten jos mä nappaan ton neulan tosta irti. Ja tässä on niin kuin se, mä oon tekemässä semmoiset niin kuin on tekemässä kaksi samanlaista tumppua, niin tässä on se toinen. Ja niin kuin näkyy, niin siitä puuttuu vielä hieman. Tämä on ollut mulla semmoinen työmatkakäsityö tosiaan. Mä menen junalla ja bussilla ja siinä on just semmoinen niin kuin sillai reilun 10 minsa junamatka ja sitten reilun 10 minsa bussimatka, niin siinä kerkee sillai niin kuin hetken aikaa tehdä jotain. Sitten kun teen siis niin kuin jämälangoista nämäkin, että sitten kun tämä luonnonvalkoinen loppuu, niin sitten siihen tulee tämmöinen pikkasen tummempi. Ja sitten taas pikkasen tummempi ja niin edelleen. Mä saan sitten käytettyä tämmöisiä paksuja jämälankoja jotenkin sellainen hyödyllisesti pois, niin että siitä tulee kuitenkin kivan näköinen. Mutta joo, tommoset työmatkakäsityöt, niin ne edistyy vähän riippuen siitä työstä. Mulla on sellainen useampi työmatkakäsityö, joita mä sitten vaihtelen vähän fiiliksen mukaan. Joskus haluaa vaan, että se neuloo sillä niin oikeeta. Ja joskus ei taas halua neuloa yhtään mitään. Mut joo. Joo, valaistus muuttui. Tässä nyt hieman aurinko ennätti laskea. Tässä marraskuussa tulee pimeätä jo niin varhaisessa vaiheessa. Niin sitten päätin tehdä semmoisen taktisen vedon, että iskin verhot kiinni ja valot päälle. Ja nyt kuvaan tällain kattolampujen valossa nämä viimeiset pätkät. Värit eivät välttämättä toistu sillain niin kuin oikein, toisaalta eihän ne koskaan. Semmoista. Mutta mulla on tässä tosiaan vielä pari edistettyä hommaa, joista ensimmäinen on tämä mun mauton jouluneule. Ja mä pohjaan tänne noihin Rare Exports-elokuviin, niin kuin sekä niihin kahteen lyhyt elokuvaan, että siihen niin kuin pitkään koko illan elokuvaan. Ja niissä niin kuin idea on siis se, että ne katsoo joulupukkia hahmona vähän semmoisesta erilaisesta vinkkelistä. Että niin kuin se koko illan elokuva on siis ihan puhtaasti kauhuelokuvaksi tarkoitettu. Semmoinen niin kuin joulutrilleri.
Ja se on ihastuttavan viihdyttävä. Siis se on yksi mun suosikki jouluelokuvista. Tuon Painajainen ennen joulua animaation ohella. Ja täällä on muun muassa täällä on muun muassa sillain niin kuin tää lukee, että ei itkeä saa, ja sitten toisella puolella lukee, että ei meluta saa. Ja sitten hän on tulossa semmosia hän on tulossa pääkalloja ja kuusikkoa, jossa on karkuun juoksevia hahmoja, ja selkäpuolelle tulee semmoinen iso kuva, jossa joulupukki on keittämässä itselleen tuhmia lapsia padassa päivälliseksi. Tai no, voi se olla joku muukin ateria. Mutta joka tapauksessa kuitenkin, että tässä on niinku nimenomaan niinku tarkoituksena se, että on semmoinen niinku kieroon kasvanut mauton jouluneula, jossa on semmoinen niinku kauhu teema. Ja siis joulupukki hahmona on kyllä niinku hyvin erilainen nykyään kuin mitä se on tavallaan alun perin ollut, että alun perin joulupukki on nimenomaan ollut enemmän semmoinen niinku pelottava tyyppi, jolla lapsia on uhkailtu siis käytännössä. Ja siis sitähän se niinku, siis sitähän se tavallaan niinku edelleenkin monesti on. Niinku koko se konsepti siitä, että jos et käyttäydy kunnolla, niin et saa joululahjoja. Siis sitähän se nimenomaan on, siis niinku uhkailua sillä, että joulupukki näkee, jos sä käyttäydyt huonosti, tai ne tontut näkee, jos sä käyttäydyt huonosti. Ja siis niinku se on tosi pelottava konsepti oikeasti. Mä muistan, että mua ainakin ahdisti lapsena sellainen niinku ajatus siitä, että niinku, että on niinku tyyppejä, jotka kyttää mua niinku koko ajan. Ja sitten jos mä en ole sillain niinku tosi kiltti, niin siitä seuraa mulle sillain niinku pahoja asioita. Ja se on, jos sitä niinku yhtään tarkemmin rupeaa miettimään, niin se on ihan vituilla. Siis se on huomattavan epäterve tapa lähestyä asioita. Niin sitten toi paita on vähän niinku sitä samaa niinku skenaariota. Sitten tulee kiva. Ja sitten tulee niinku just semmoinen niinku mun tyyppinen mauton jouluneula. Ja siis kun sen on nimenomaan tarkoitus olla painosanalla mauton, että sen on tarkoitus olla neuleena sellainen, että jos se on mulla päällä, niin ihmiset nostaa kulmia ja ihmettelee, että onko sulla oikeasti toi niinku päällä. Että oikeasti kun aiot pukea sen. Ja se on niinku se ydin. Toi ajatus on mun mielestä viihdyttävä ja hauska. Sen takia mä sen neuvon. Ja viimeinen edistetty työ on tää mun jämälankaryijy. Ja täällä mulla on edistysmerkki täällä, kerrosmerkki, jonka mä oon kiinnittänyt siihen, että nää pari solmua täällä reunassa oli tästä kerroksesta valmiina viimeksi. Ja sen jälkeen siihen on tullut semmoinen reilu puolitoista kerrosta lisää. Pääasiassa noista sukista. Ja tämän niin kuin koko pointti on siis niin kuin se, että noista valmistuneista neuletöistä päättelystä yli jääneet langanpäät, niin solmin tänne ryijyyn. Ja sitten siitä tulee sellainen kollaasi, johonka niinku tavallaan tiivistyy semmoinen niinku isompi aikajana valmistuneita neuleita. Mä katson tosta niinku, mä näen yksittäisiä ryijysolmuja ja tunnistan niitä lankoja sieltä, ja mä muistan, että aivan, että tää oli tää paita ja tää oli tää villatakki ja nää oli nää sukat, ja että tää oli niinku tää projekti ja toi projekti ja toi. Jotkut tekee vilttejä, jotkut tekee semmosia cozy memories vilttejä ja tavallaan käyttää niihin sellaisia neuleista yli jääneitä lankoja. Ja sit sitä kautta sillä lailla, kun ne katsoo sitä
sitä vilttiä, niin muistaa, että aivan tämä lanka oli siitä ja tämä lanka oli tuosta. Ja tuossa on vähän sellainen sama konsepti, mutta toi on vaan viety vielä sillä lailla pidemmälle, että tuossa on niin kuin ne äärimmäiset jämät, ne, jotka yleensä menisivät roskiin. Mä käytän ne, käytän ne jämät, joista voisi neuloa, niin sitten niin johonkin muuhun. Mut joo, semmoisia edistettyjä hommia. Että ei mulla oikeastaan niin kuin mitään muita tämmöisiä prokkiksia ole. Sitten semmoisia omia kuulumisia, niin mulle kuuluu hyvää, kiitos kysymästä. Mä oon ollut vähän uupunut viime viikot. Siis monia sillain, niin kun se on tavallaan semmoinen useamman olosuhteen yhteenlaskettu summa, että mulla oli hetken aikaa vähän semmoista niin kuin akuuttia uniongelmaa, että mulla oli tosi vaikea nukahtaa. Se vähän edelleen sillain, niin kuin edelleenkin meinaa olla, että on vaikea nukahtaa ja pysyä unessa. Niin sitten se totta kai niin kuin uuvuttaa. Se syö sillain, niin kuin syö voimia sitten niin kuin sen tyyppinen. Ja siis oli hetken aikaa niin kuin ihan liikaa lautasella. Tavallaan kun voinnin kohentumisessa on semmoinen niin kuin dilemma siinä, että kun on ollut pitkään tavallaan huonossa kunnossa, niin sitten enää ei ole semmoista suhteellisuuden tajua, semmoista niin kuin ymmärrystä ja käsitystä siitä, että jos se vointi kohenee hieman, että mitä se sitten käytännössä tarkoittaa, että minkä verran sit pystyy tekemään niin kuin realistisesti, että ilman, että se vointi menee takaisin taaksepäin. Ja sitten se on vähän semmoista hakemista. Se on aina vähän semmoista niin kuin tasapainon löytämistä, että missä kohtaa niin kuin se aktiivisuustaso ja se voinnin optimointi niin kuin sillain pysyy tasapainossa. Ja tämä on siis niin kuin ihan täysin niin kuin tuttua kauraa. Ja mä oon tätä polkua pitkin kulkenut monta kertaa aiemminkin. Tämä on tavallaan... Olen niin sanotusta masennuskuopasta noussut jaloilleni niin kuin useampaan otteeseen. Niin sitten just se, että polku on tuttu. Et toki joka kerta, kun sitä kulkee, niin se on erilaista. Mutta sitten taas toisaalta sillain, niin kuin muistaa myös niiltä aikaisemmilta käyntikerroilta sen, että aivan, että opin nämä asiat aiemmilla kerroilla. Ja sitten pystyy soveltamaan sitä opittua paremmin kuin viimeksi. Enää ei ole kyse siitä, että miettisin, että mitenkä mä voisin auttaa itseäni voimaan paremmin, vaan enemmän on kyse siitä, että aivan, että nyt mun pitää tehdä nämä asiat, että mä en enää tavallaan samalla tavalla kyseenalaista sitä, että miksi mun täytyy tehdä jotain korjausliikkeitä vaikka mun aktiivisuustasoissa tai että miksi täytyy karsia menoja tai muuta, että kun ei haluaisi. Niin sitten ei ole samalla tavalla semmoista niinku tuskaa siinä, vaan on helpompi sillain muistaa, että kun se on se juttu, mikä auttaa, niin sitten ei samalla tavalla enää niinku epäile. Mä en enää kyseenalaista itseäni samalla tavalla, vaan mä muistan sen, että aivan, että tää toimii, tee se. ja sit se toimii. Silloin se mulla menee. Niin sit mä oon pari viikkoa tässä himmaillut, elänyt sillain hyvin hiljaiseloa, että mä oon työkokeiluhommat hoitanut kyllä, että se ei ole tuntunut liialliselta, mutta sit mä oon karsinut kaikkea semmoista niin kuin sen jälkeen niin kuin ylimääräistä pois, että en oo hirveästi nyt niin kuin sillain ollut sosiaalinen sit niin kuin sen ulkopuolella. Mutta semmoisesta niin kuin kaiken tämän ulkopuolella olevasta sosiaalisuudesta niin päästään sillä aasinsiltaa pitkin vielä sellaisiin niin kuin muihin juttuihin. Ja mä voisin niissä selittää sitten kanssa vielä. Joo, eli mä oon nyt tässä pari kertaa heittänyt kasaan semmoista neulepuhelua Google Meetsin kautta. Eli siis käytännössä sillai, osa tyypeistä on tullut mukaan puhelimella tai tabletilla tai sitten niin kuin läppärillä tai muulla.
Ja sitten on niinku videopuheluita pidetty, semmoisia niinku parin tunnin mittaisia suurin piirtein hengailtu ja juteltu ja neulottu. Ja mä oon tuolla Instagramin storeissa niistä huikkaillut, että viikko sitten lauantaina oli edellisen kerran ja sitten sitä ennen 2 viikkoa aikaisemmin. Ja nyt sitten niinku viikon päästä lauantaina on sitten seuraava. Mä en vielä tiedä sillä kellonaikaa, en ole vielä päättänyt. Mutta huikkaan sitten noissa Instagramin storeissa sit niinku siitä sitten taas tarkemmin. Mutta se pointti, minkä takia mä tuon tämän tosiaan niinku esille, on se, että ajattelin kertoa sillä laajemmin teille kaikille, että tämmöinen juttu on muhimassa. Et silloin kun mä vajaa 2 vuotta sitten aloitin tosiaan podcastaamisen, niin silloin jo mulla oli semmoinen olo ja kaipuu siitä, että mä haluaisin semmoista niin kuin reaaliaikaista vuorovaikutusta nimenomaan teidän kanssa niin kuin enemmän. Koska onhan tämä nyt aika tämmöistä, että mä kuvaan jakson ja juttelen kameralle ja kerron nämä kaikki asiat. Ja sitten katsotte omassa rauhassa, omalla tahdilla nämä mun juttelut. Ja siis niin kuin pääpiirteittäin se toimii tosi mainiosti. Mutta musta olisi toisaalta myös ihan älyttömän kivaa päästä sillain niin kuin juttelemaan teidän kanssa sillain niin kuin oikeasti. Ja just tutustumaan kaikkiin halukkaisiin niin sanotusti, koska siis niin kuin vuorovaikutus perustuu vapaaehtoisuuteen kuitenkin aika pitkälti. Mut just toi, että mä kaipaan tavallaan enemmän semmoista niin kuin reaaliaikaista mahdollisuutta niin kuin vuorovaikutukseen nimenomaan niin kuin teidän kanssa, koska niin kuin te olette just niitä ihmisiä, joihin mä haluan tutustua. Niin mä tosiaan kokeilin YouTube-livejä pari kertaa ja totesin, että se ei ole ehkä kuitenkaan niinku semmoinen optimaalinen menetelmä, koska siis vaikka mä itse sillain niinku juttelen siinä ja sitä ihmiset pystyy reaaliajassa seuraamaan, niin sitten kuitenkin se kaikki kommunikaatio on tosi semmoista niinku kömpelöä, koska mun kanssa pystyy juttelemaan ainoastaan kirjoittamalla ja sitten mun pitää lukea se viesti. Ja sitten sillä lailla niin jutella sillä lailla, että mä oon ainut ihminen, joka on äänessä siinä tilanteessa. Ja se on tosi kömpelöä. Se ei ole semmoista niin kuin juttelua varsinaisesti, vaan se on sitten enemmän sitä, että mä vaan niin kuin puhun. Ja live-meetit on totta kai siis niin kuin tosi kivoja. Tällä hetkellä tietenkään niin kuin ei. Tämä nykyinen koronatilanne ei mahdollista sellaista. Mutta niin kuin vaikka olisi normaali tilannekin menossa, niin ne on hyvin paikkasidonnaisia. Niin sitten mä ajattelin, että noi neulepuhelut voisivat olla aika kivoja. Ja just se, että mä yritän pitää niitä just tällainen säännöllisesti, että se olisi vähän niin kuin semmoinen neulemiittimäisempi, kun aina tietää, että 2 viikon välein lauantaisin on tulossa tollainen juttu. Ja sitten pystyy niin kuin miettimään, että no tällä kertaa mä en tule. Mutta sitten ensi kerralla voisin tulla. Et se on semmoinen jatkuvampi hengailu on sitten sillä matalamman kynnyksen osallistumista, voisin ajatella. Niin jos semmoinen innostaa, niin kaikkein helpoiten niistä saa aina sen kellonajan selville, kun seuraamaan Instagramissa @lotusdesigns ja sitten tsekkailee niitä mun storeja. Ja mä huikkaan sen sinne storeihin. Ja sitten toinen vaihtoehto on se, että laittaa mun sähköpostia luotosdesigns@gmail.com ja sinne voi huikkaa, että jos haluaa, että mä lähettelen sitten niitä puhelulinkkejä tai sitten voi laittaa mulle Ravelrissa yksityisviestiä, että mä pystyn sitten lähettämään tosiaan niitä kokouspuhelulinkkejä sitten niin kuin aina. Ja Instagramissa tosiaan yksityisviestillä. Ja sitä varten täytyy olla joku vempele, jolla pääsee mukaan siihen puheluun, ja sitten kuulokkeet. Koska jos ei ole kuulokkeita kaikilla, niin se ääni lähtee kiertämään, ja sitten siitä ei saa selvää, ja se on tosi epämiellyttävää kaikille. Mutta mä toivon, että ainakin osa teistä tulee mukaan, edes joku kerta sanomaan mulle moi ja juttelemaan, ja niin viettämään aikaa. Ja se on nimenomaan siis niin se pointti siinä, että hengataan ja niin viettää aikaa, ja
ollaan sillai kontaktissa. Saadaan vertaistukea. Ties. Nähdään taas seuraavalla kerralla. Tosi kiva, että olit täällä mun seurana tänään. Moi moi!